Tervepä terve. Meikäläisen nimi on Jonttu Loks ja terve. Tuloa Uunemiten pariin. On että seuraa koronarokotteen jälkiseurauksia. Tei, olisikohan jo 4 muistaakseni. On kai. Juu. Mun olo on tällä hetkellä 5/5, paitsi mun vatta sattuu jostain syystä. Aina kun mä nauran, niin se rupee sattumaan, en tiedä. Syynä muuten olo on ihan hyvä. Kyllä mä pystyn puhumaan siinä normaalisti, mutta silloin kun mä rupeen nauramaan, kun silloin kun rupeen nauramaan, silloin se sattuu, en mä tiedä miksi. Et joo, muuten olo on 5/5 ja joo. Ei oo enää mitään migreenikohtauksia enää tullu. Ja se on hyvä juttu, että ei oo tullu. Ja joo. Mitäs vielä? Niin. Olo on ihan paremmassa kunnossa. Paitsi vatsani sattuu jostain kumman syystä. En tiedä mikä syy. Ja joo. Kyllä. Näillä mennään. Elätään täysillä ja juu. Olo on tosiaan 5/5. Eilen oli 4/5. Mut tänään on 5/5. Juu. Mutta joo, nää video taitaa päättyä nähdä ja se on moro.